joka tulee kuin palava kirkkaalta taivaalta sekin. 21.45 Jarno Koskiranta pistää pelin 2-0. Täältä tulee 3-2 Suomelle. Koskiranta käyttää sinne Mika Kuonalalle. Ja tämä toimittaa kiekko sinne maalille. Ja Sebastian Dahl tulee vastaan. Ja siinä on nyt sitten Stefan Lassen, joka taitaa sörkyä sieltä maalivahdin suojuksista kiekon äkkiin. Ja antaa tällä tavalla sitten mahdollisuuden Suomelle. Siitä tulee se Koskirannan veto. Se jää siihen. Ja kyllä siinä niin onnettomasti käy, että Stefan Lassen vie sen Tanskan maalin. Ja sen takia siellä kaikki olivat huulin pyöreänä. Mutta parasta on se, että Suomi johtaa ottelua 2-0 ja maalintekijäksi